Kaisa. Moi Leo. Kiva nähdä sua. Kiitos samoin. Mitä sinulle kuuluu? No, mä oon ollut vähän murheissani, kun mä epäonnistuin kokeessa. Mua on se surettanut ihan hirveästi ja mä oon ajatellut, että mä oon ihan surkea enkä mä osaa mitään. Voi ei, se ei pidä paikkaansa. Sinä olet todella hyvä rakentamaan kanssani majoja. En ole koskaan tavannut noin taitavaa majanrakentajaa. Oi, ihana kuulla. Sen lisäksi sinä olet tosi hyvä lohduttaja ja kannustamaan toisia. Voi, niin ihana kuulla tällaisia asioita. Olin tosi murheissaan siitä, kun epäonnistuin ja ajattelin, että ei enää tule mistään yhtään mitään. Mut hei, eiks meillä ollut Luttilan ja Puurtilan kouluissa nyt tässä kuussa muuten vahvuudet ja itsetuntemus aiheena? Mitäs ne vahvuudet oikeastaan tarkoittaa? Kyllä taisi olla. Minäpä kerron, mitä ne vahvuudet ovat. Jokainen meistä on syntymästään saakka ainutlaatuinen, ihan omanlainen yksilö. Ei ole olemassa kahta samanlaista ihmistä. Eri ihmiset ovat luonnostaan hyviä erilaisissa asioissa. Jokaisella meillä on omat erityistaitonsa ja kykynsä, joista me voidaan olla ylpeitä. Tällaisia erityistaitoja sanotaan vahvuuksiksi. Vahvuus voi olla taito, jossa olemme erityisen hyviä. Joku on taitava tekemään voltteja, toinen soittamaan pianoa ja kolmas piirtämään tai leipomaan. Taitojen lisäksi vahvuudet voivat olla luonteenpiirteitä, jotka kertovat millaisia me olemme. Me voidaan olla esimerkiksi ystävällisiä, luovia tai huumorintajuisia. Kun sinnikäs tyyppi niin kuin sinä kokoaa monimutkaisen Lego-mallin ohjeen mukaan, kekseliäs kaveri rakentaa palikoista mielikuvitushärvelin. Sitä tarkoittaa vahvuudet. Vau. Siis tarkoittaako tuo nyt sitä, että mä en olekaan ihan maailman surkein tyyppi, jos mä jossain vähän epäonnistuin? Kyllä, sinä olet taitava monessa eri asiassa. Jes, tää nyt helpotti mua. Et meillä kaikilla on jotain vahvuuksia ja me kaikki ollaan ainutlaatuisia. Ja vaikka me jotakin taitoa harjoitellaan, niin silti me saadaan olla tosi ylpeitä itsestämme. No, hei Kaisa, missä asioissa sä oot sit hyvä? Minä olen rauhallinen, minä tykkään kuunnella toisia ja minä olen hyvä lohduttaja. No sen mä oon kyllä huomannut. Sä oot ihan älyttömän hyvä ystävä. Kiitos. Pidän sinusta. No, sittenhän meillä oli se itsetuntemus siellä. Mitäs se sitten on? Mietitäänkö yhdessä? Onko itsetuntemus siis jotain sellaista, että niin kun tuntee itsensä? Kyllä. Itsetuntemus on juuri sitä, että mitä ajattelet itse itsestäsi. Millainen sinä olet? Missä asiassa tarvitset harjoitusta? Kyllä. Ja hei, näitä asioita me ollaan Kaisankin kanssa yhdessä pohdittu ja sitten voi pohtia kavereiden ja ystävien kanssa niitä asioita, että kuka minä olen, millainen minä olen, mistä minä pidän, mistä en tykkää yhtään, mitä taitoja vielä harjoittelen ja mitä luonteenpiirteitä olen saanut, mitkä on hyviä ja auttaa minua elämässä. Kyllä. Hei! Oikein hauskaa itsetuntemus- ja vahvuudet kuukautta ihan jokaiselle. Heippa! Moi moi!